jonka taakse ei jäänyt elämää. On siellä fritsit ja vaksit ja pekkromovaksit juu. Hei, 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 sotamies. Mitäs sotamies tekee upseerikerholla? Onko teidät komennettu siivoamaan vai mitä? Ettekä löydä ovesta tietä ulos. No, seuratkaa, minä voin opastaa. No, no, Tänrikki. Älkää nyt viekö kunnia vierastamme kesken illan. Minäs juhlimme tässä johtaja Turhapuron loistavaa peliä. Eikös hän hävinnyt puhtaasti nollilla? Joo, mutta se oli kunniakas hävinnyt. Ja puhtaasti. Tämä Henrikki tässä on myöskin pelimiehi. Vai niin? Hän on tämän kerhon mestari biljardissa. Jaa. No teille ei sitten visiin kovin korkea taso täällä ole. Tuskin sotamies on koskaan edes nähnyt biljardia pelattavan. Olenpa. Kahtesti. Kerran TV:ssä ja kerran oli Härskihartikaisen mukana, kun hän oli tätä Helsingin piirin mestaruutta vallottamassa. Että kyllä minun pitäisi tämä aika hyvin hallita. No täytyy sanoa, että itseluottamusta teiltä ei ainakaan puutu. Mitäs jos te pelaisitte tätä Vänrikkiä vastaan? No jos herra Eversti käskee, niin kai se on pakko. Minä en mielelläni pelaa aloittelijoiden kanssa. Mutta nyt te pelaatte. Ja se on käsky. Ilmeisesti. Nyt Ilpan paukku. Oh, Ilpo. Ilpo. Kiitos, kiitos. No niin. Hei. Ai biljardia. Onne. Minulla meni kakkonen. Tiedättehän säännöt. Minulla on yksiväriset, teillä raidalliset. Ja nyt sitten on enää yksi pallo jäljellä. Eikö se ole hyvä poika? Poika? Näin miesten kesken. Oi ku harmi. Niin hyvä paikka oli. Meikäläisen vuoro. Taida oikein ylettyä. Ei se hyvin ylettynyt, mutta ylettyä kuitenkin. Se on vähän etessä toi toinen pallo meinaa. No eikö se siitä. Nää meinaa loppuun käsiin. Mitäs meikäläisen sit pitäis tehdä? Tuo musta pallo tuonne keskelle pussiin. Voi mau. Päästikö vähän vielä? Eiks tuo on väärä suunta? Joo, tuolle se pitäisi mennä. Kauheeta se meni sinne. Kyllä tää on kiva peli. Kyllä tää on kiva peli. Täytyy joskus toistakin koittaa pelata. Hei, hei. Mikäs Vänrikille tuli?